kautta vahvaa huippumaalivahtia, joista tänään maalinsuulla torjui Jukka Tammi. Ottelun alku on kuitenkin Tammelle musertava, näin painuu verkkoon Kimmo Salmisen veto. Jatkoa seuraa runsaan minuutin päästä. Tammi pudottaa kiekon ja paikalle ehtii ensinnä Markku Ikonen. JYP HT johtaa 2-0 ennen erän puoliväliä. Mikko Mäkelää tilanne ei naurata. Ilves nousee kuitenkin jaloilleen Juha Hautamaan kavennettua 1-2 ja sitten nähdään Timo Peltomaan erikoinen. Miehen kauden ensimmäinen maali tasoittaa pelin 2-2, mikä on myös tilanne ensimmäisen erän jälkeen. Toisessa erässä Ilves tulee vahvasti. Pasi Määttänen vie joukkueensa 3-2 johtoon, missä puolustajat haikailee Siekkinen. Sitten pelataan Ilveksen ylivoimaa. Kiekko Mikko Mäkelälle, joka vetää ranteella. Kiekon sutii maaliin Mattila ja näin Ilves johtaa jo 4-2. Sitten näyte siitä, miten peliin päästään jälleen mukaan. Mika Arvajan maila on välissä ja JYP HT on jälleen maalin päässä. Aivan erän lopussa vieraat pelaavat ylivoimalla. Markku Heikkinen laukoo lukemat 4-4 ja mennään kolmanteen erään. Sitä on pelattu hieman yli puolen välin, kun Joni Lius nousee väkevästi. JYP HT johtaa 5-4. Ilves tasoittaa vielä kerran Ilkka Sinisalon voimin, mutta tässä taiteilee Mika Paananen. 6-5 voittomaalin laukoo Markku Ikonen ja se saa 2 maalia syöttäneen Mikko Mäkelänkin miettimään, mitä hyötyä hänestä on. Jaa, näyttää olevan, ettei mitään. Et saa nyt nähdä sitten tulevaisuudessa. Mika Paananen, uskomaton yksilösuoritus tuossa aivan lopussa ja siihen ratkesi peli. No, kai sitä koko kauden ajan yrittänyt jonkinlaisia ratkaisuja tehdä. Tämä ei ole kauhean hyvin kausi lähtenyt käyntiin, että kyllä se pitää joskus natsata, että tänään sitten natsasi.